No terve! Nyt minä näytän teille, miten tehdään helppo, nopea ja maukas airfryeri jauhelihaa. Ainekset meillä on hyvin yksinkertaiset, eli tässä meillä on 400 grammaa sikanauta jauhelihaa ja tossa on mausteet, mitä tullaan. Nythän tää menee lahjakkaasti, mikki pyörii lattialla. Joo, eli minä ostin tämmösen airfryerin käyvän tällaisen lasivuokan. Tää nyt menee siihen pienempäänkin, mikä meillä se Philipsin airfryeri on, mutta tuohon isompaan OPH Nordica olisi saanut olla isompikin, mutta tää on tälle 400 gramman jauhelihalle niin aika näppärä. Periaatteessa tähän käy niinku mikä vaan tommonen kuumuutta kestävä, paiston kestävä, mikä airfryeriin vaan mahtuu. Hommahan lähtee liikkeelle siitä, että pistetään vähän suolaa. Liha tarvii aina suolaa. Noin. Tietysti pippuri. Oman maun mukaan aika reilusti. Sitten me laitetaan tää salainen ase, eli valkosipuli. Me on tykännyt käyttää, tää on tämmöstä, mikähän li, valkoliekki. Valmistettu Suomessa, ei tää kuitenkaan ole suomalaista tää valkosipuli, mutta nyt kun on kyse siitä, että nyt pitää tehdä tälleen nopeasti ja helposti, niin nyt ei tarvitse käydä edes valkosipuli kynsiä kuorimaan, saatikka pilikkomaan. Tommonen niinku melkein ruokalusikallinen. Me ollaan pikkusen flunssassa, niin nyt laitetaan silleen topakasti. Tätä nyt ei ehkä liikaa kuitenkaan pysty tähän laittamaan, jos tykkää valkosipulista. Seuraavaksi laitamme tomaattikastiketta. Tää on tämmönen basilikalla maustettu, vähän niinku pizzahommiin käytettävä. Mitähän nyt sanoisi? Muutama ruokalusikallinen. Tätä sille, mitä enemmän laittaa, niin sen semmonen kostempi siitä tullut. Että jos haluaa vähän niinku vaikka kastikkeen tähän, niin laittaa vähän reilummin. Sitten viimeisenä, mutta yksi tärkeimpiä, niin on tää PPQ. Tää tullut tähän PPQ-kastike. Tää on tämmöstä vähän vielä, noin. Tää on ihan tämmöstä halppis perus kuraa. Noin. Ne on nyt siinä niinku aika lailla kivasti, tolleen tasaisesti levitelty. Ja sit me oikeastaan vaan niin pikkusen muussaillaan tätä tänne tälleen. Ja nuo kun laittaa tuolleen tasaisesti nuo suurin piirtein levittelöön jo mausteet ja muut, niin tätä ei tarvi ihan hirveästi niin kuin tässä muussata ja hämmentää sitten, että riittää tämmönen kevyt painelu, kuohkeuttelu vaan. Sitten vähän läpytellään tätä tästä, tasoitellaan. Jes, mutta tää olisi nyt valmis. Ei muuta kuin lyödä airfryeriin. Koppa auki ja sinne vaan. Se on niin yksinkertaisesti. Se siihen ja sanotaan nyt tässä OPH Nordicassa, mikä meillä on, niin tähän pitää laittaa pikkusen enemmän mitä siihen Philipsiin. Philipsillä tää setti tuli aika täydellinen, kun laittoi 180 astetta ja 17 minuuttia. Me laitetaan tähän 200 ja laitetaan 18. Noin. Tämähän on siis semmonen, että ei tää niinku kovin herkästi palaamaan pääse, että vaikka on vähän reilumminkin aikaa. Ja toiset tietysti tykkää, jos vaikka naudanlihasta tekee, eli tuohonhan voi laittaa minkä vaan jauhelihan, niin toistaan syö sen melkein raakana, että kunhan pikkusen näyttää paistinpannulta ja muuta, niin lyhyempikin aika varmasti riittää, mutta itse tykkään ja myö tykätään aika tollasista kypsistä, että saa olla kypsää. Naudanlihaakin, vai mitä äiti? Joo, nyt sitten hetki vuotellaan, tuo saa tuossa rauhassa valmistuu ja nyt varmasti joku voi sanoa, että no voihan sen pannullakin tehdä ja voihan sen tehdä sille ja tälle. No voihan sen tehdä, sen voi tehdä ihan, jokainen tekee ihan niin kuin haluaa, mutta minkä me yksi ilta tossa, kun teki mieli jotain tuommoista niin kuin liharuokaa ja suolasta, niin sitten me vaan katsoin, että no tuommoista on kaapissa, kokeillaan. Löin tonne vähän mausteita siihen, itse tykkään tuosta PPQsta aika paljon ja ei muuta kuin tonne ja se valmistuu sillä aikaa, kun käyt saunassa. Paistinpannuun sitä ei oikein osaa niin kuin vahtimatta jättää. Eli tuon voit vaan lyödä tonne ja mennä touhuilemaan mitä haluat. Ja tosiaan tuo on sellainen setti, minkä niin kuin
meikäläinen saattaa ihan iltapalana vetästä tuon 400 grammaa jauhelihaa ihan tollasenna. Ei välttämättä tarvi mitään lisuketta. Joskus voi olla, että ruisleivän kanssa jotain tuommoista riisiä tai jos nyt on jotain pottuja jäänyt vaikka keitettyjä, niin menee aika näpäkästi. Ja missä toimii varmasti tosi hyvin, niin tortillojen täytteenä. Tää niinku ylipäätään tää airfryer jauheliha on silleen, että jos vaikka tortilloja käyt tekemään, niin lyöt ne tonne, voit valmistella sillä aikaa kaikki muut valmiiksi. Ei tarvitse paistinpannulla paistaa ja hämmentää ja näin päin pois. Toimii. Joo, mutta me ollaan nyt pikkusen tässä oltu flunssaisia. Tauti pääsi meitä kurmuuttamaan. Äitillä alkoi silloin toissa iltana ja minulla oli eilen aamulla silleen, että kurkku tuli kippeeksi. Ja no, enkä halunnut eilen enää mehtään lähteä, mutta vähän läksin sitten käymään asioilla ja muuta tossa. Ja viime yö meni nyt sitten, kurkkukipu alkoi laantumaan, mutta vähän tällaista niinku tukkosuutta, räkäisyyttä on. Et ei mitään sen vakavempaa. Sama juttu vähän äitilläkin, mutta äitillä tahtoo ääni aina mennä. Niin. Se on aina ääni mennä, vaikkei muuta vaivoa olekaan, niin ääni karkaa aina pois. Äitillä on koirakaverit siinä. Vielä, mutta siinä on Luka ja Topi. Luka ja Topi täällä nauttii, kun mummo saa olla yhdessä kohti. Mummo ei karkoa mihinkään, niin Luka ja Topi nauttii. Luka on Tainan koira, minun siskon koira. Joo, mutta tosiaan semmonenkin hauska juttu. Me luppailin jo vähän sitä pikkuekkosta, eli siitä Vesselistä moottorisahasta, sitä videoa, miten se nyt Savotalla pelittää sen pakoputkivirityksen jälkeen. Ja me kuvailinkin sitä ja tosiaan laitoin jo vähän mainosta, että no kohta tulee video ulos. Mutta sitten kun löin ne tietokoneelle, niin puolet klipeistä oli ilman ääntä, eli mulla oli tuo mikkisysteemi, niin en ollut sitä kunnolla painanut pohjaa. Ja se nyt jostain syystä ei ollut äänettänyt kameran omallakaan mikillä, eli ne oli ilman ääniraitaa, niin ei niistä oikein sit saanut kasattua sellaista järkevää, niin otetaan seuraavan kerran, kun mehtään lähden. Uusinta yritys. Kunhan nyt tää flunssa parannellaan ensin pois. Mut sitten tullaan. Joo, mutta osa varmaan huomasikin, että meikäläisellä on tämmönen aika tyylikäs paita päällä. Elikkä YouTube seuraa ja kutoo minulle tällaisen ihan ikioman. Tää on niinku Islannin villaneule. Ja voin sanoa, että on nimittäin lämmin. Ei ole meikäläisellä ollut näin lämmintä paitaa ja tyylikästä paitaa ikinä. Että on kyllä todella hyvä. Kiitos paljon. Me eilen illalla kun menin nukkumaan, niin pikkusen silleen vilulla värräytteli. En tiedä, olisiko kuume pikkusen yrittänyt kopasta, niin me kun täällä löin pielle ja menin peiton alle, niin eipä kylmänyt enää. Sai sitten varmaan parin tunnin päästä heräsin niin heittää pois, kun oli niin kuuma. Niin on erittäin hyvää. Tämä tuli just nyt sopivaan saumaan, kun on vielä vähän flunssa päällä. Fryeri piippas. Oho, tähän meinaa syöksyä silmä. Näyttää aika hyvältä. Nyt näyttää ihan hyvältä. Tää sattuu nyt vissiin aika hyvin. Katsotaan nyt, miten se tuo OPH Nordica. Tästä ei ole niin paljon kokemusta. Ei oo kuule ihan vielä. Ei tää on lähellekään niin tehokas, mitä se Philipsi. No ei se mitään, laitetaan vielä vähäksi aikaa. Siitä se valmistuu. Tää on tämmöistä kokeilemista. Näissä on nimittäin eroja on näissä airfryerissa. Se Philipsi todella tehokkaasti veti sen, kun sanotaan se 180 astetta ja 17 minuuttia, niin se oli just. Tässä ei varmaan kierrä ihan niin hyvin tonne alas tuo lämpö. Hei, testataanpa yksi juttu. Laitetaan tää Philipsin airfryeri, meillä on tämmönen koroketeline, niin jos tää mahtuisi siihen. Se on kun tehty siihen. Laitetaan tonne, niin se paremmin kiertää tuolta altakin, niin se kypsyy ehkä mukavemmin. No. Nyt se 180 ja paljonhan me vielä laittaisi aikaa. Laitetaan joku, saa nyt 5 minuuttia olla ainakin. Noin. Eli just tämä, että airfryerissa on eroja, niin joutuu pikkusen sitten aina hakemaan sitä, että mikä on sille omalle airfryerille, mutta tää on ehkä semmonen, että jos 180 astetta pitää, niin ei se kovin herkästi liikaa mene kuitenkaan. Ja ainakin meillä siinä Philipsin airfryerissa on vähän erilainen, kun siinä on se semmonen niinku sisäkori. Ja sitten se pohja on muotoiltu silleen, niin se varmasti se kiertää sitä pohjan kautta se ilma paremmin. Äitikin on sanonut noissa paistamishommissa ja muissa, niin etkö ookin, että siinä on vähän niinku semmoista joutuu... Joo, siinä on totta, että sitä joutuu vähän niin kuin korottamaan niitä paistoksia ja
Sitten kun minä paistoin noita Runebergin torttuja, niin nekin tuli tosi hyvät, kun siinä oli pikkunen koroke siinä pohjalla. Ja luulen, että nyt ollaan aika lähellä. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Vaikka vähän akku antaisi vettäytyä, jos ei olisi niin hätäinen. Mutta katsotaan. Nyt on kypsää. On riittänyt vähempi. Hallo. Mauri saa aloittaa. Mauri rakastaa nimittäin tätä. Se yksi ilta kun me tein, niin se kun melkein vetäisi tuo potillisen tuosta kerralla, niin tuntuu, että hian taitaa haleeta. Haluatko sinä siihen ketsuppia? En. Onko hyvää? On tosi hyvä. Kyllä tässä taavit nyt selätettä. Kyllä, nyt on topakasti valakosipulia meillä tässä. Niin. Tämähän on semmonen tosiaan, tähän nyt mikä ihmeellinen, että tämä nyt on jotenkin ihmeellinen asia, mutta semmonen helppo, joku voi saada ihan tästä, että hetkinen, ai jaa, niin kuin tolleenkin voi tehdä, niin jos haluaa vähän, tää menee leivän päälle tosiaan tortillojen väliin, jos sattuu olemaan pottu ja makaroni keitettynä, niin siihen kylkee, älyttömän hyvä. Mutta jos tykkää lihasta, niin tää menee ihan syömälläkin ihan tällä. Ja valmistus vahtimatta, ei tarvitse sitä. Niin sitähän me sanoin just, että niin. myöskin Maurin kanssa, niin näin kun lyödään tuonne airfryeriin ja lähdetään saunaan, ja sitten kun tullaan saunasta, niin se vielä siellä, kun se jälkilämmössä on ja vähän vettäytyy, niin sitten se vasta on hyvää. Aina ja hyvää Runebergin päivää. Tää video ei ehkä kerkeenty Runebergin päivälle ulos, mutta kuitenkin vähän myöhässä sitten, mutta Tehty Runebergin päivän. Runebergin. Mummo teki Runebergin torttuja tänne, mä en kerennyt kuvailemaan, mutta se harjoitteli, otetaan sitten vaikka jossain vaiheessa, vaikka ei nyt sitten enää Runebergin päivä olekaan. Niin. Yksinkertaiset. Niin. Simppelit ja hyviä olivat. Joo. Tämähän on siis semmonen, että ihan mausteetkin voi laittaa mielensä mukaan tai tehdä. Ja minä mietin tuossa yksi päivä, että tuohon kun laittaisi perunasipulisekoitusta tuohon pohjalle ensiksi, sitten nuo tuohon päälle tuo maustettu jauheliha, niin voisi tulla aika hyvää eväs siitäkin kanssa. Täydellinen ateria sitten, No on, ja siis kun on perunat ja kaikki. ylipäätään, ja tämmöisiä, jos on vaikka 1 tai 2 ihmistä, niin tämmöinen kun sopivan kokoinen vuoka, niin saa monenlaista tämmöistä herkkua sitten. Ja helposti niin kuin ruokaa, jos vähän kehtaa niin kuin ajatella yksinkertaisesti. Ja ajatella liian monimutkaisesti, niin evästä tullaan. Oli kyllä hyvä. Ole hyvä. Ja eihän tähän tosiaan mitään airfryeria välttämättä tarvii. Ihan uunissakin onnistuu. Vaikka leivi uunissa jos on lämmin, niin kaikki tämmöiset. Mutta tuo vaan nyt lähinnä, että tuo on niin kuin näppärä, kun ei tarvi esilämmittää eikä vahtia sitten, kun heittää vaan tonne, niin se on siinä. Se vaan menee. Mutta kiitoksia taas videon katselusta, niin pistäkää peukkua tälle videolle, jos tykkäsitte. Kommenttia saapi laittaa kans ja laittakaa ihmeessä kanavaa tilaukseen, jos ette ole vielä Sisulle sen kanavaa tilannut. Kanavan tilaaminen ei maksa mitään. Palataan sitten taas seuraavilla videoilla. Ei kun morjes. Morjens.